be the greatest, you can be the best. You can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war. You can talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock. Yeah. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you gon' find yourself Standing in the Hall of Fame. Yeah. And the world's gonna know your name. Yeah. 'Cause you burn with the brightest flame. Yeah. And the world's gonna know your name. Yeah. And you'll be on the walls of the Hall of Fame. You can go the distance, you can run the mile. You can walk straight through hell with a smile. You could be the hero, you can get the gold. Breaking all the records they thought never could be broke. Yeah, do it for your people, do it for your pride. Are you ever gonna know if you never even try? Do it for your country, do it for your name. 'Cause there's gonna be a day when you're Standing in the Hall of Fame. yeah. And the world's gonna know your name. Yeah. 'Cause you burn with the brightest flame. And the world's gonna know your name. And you'll be on the walls of the Hall of Fame. Be a champion. Be a champion. Be a champion. Be a champion. Walls of the Hall of Fame. Be students, be teachers, be politicians, be preachers. Yeah. Be believers, be leaders, be astronauts, be champions, be truth seekers. Be students, be teachers, be politicians, be preachers. Yeah. Be believers, be leaders, be astronauts, be champions. Standing in the Hall of Fame. And the world's gonna know your name. 'Cause you burn with the brightest flame. And the world's gonna know your name. And you'll be on the walls of the Hall of Fame. You can be the greatest, you can be the best. You can be the King Kong hanging on your chest. You can be the world, you can be the war. You can talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you can find yourself Standing in the Hall of Fame. Know you wanna get behind the wheel, but only one rider. I just feel got me swimming like a diver. Can't let go, I got fans in Okinawa. My heart to Japan, quake losers and survivors. Norway, no, you didn't get my flowers. No way to say it better, but the killer was a coward. Face just showered, a minute in the hour. Heard about the news, whole day went sour. Feel the moment got me feeling like a lemon head. Put you in the box, just as wasn't this a cigarette. Say go my regards, but regardless, I get arrested. Ain't worried about the killers, just a young and restless. Get mad, cause $250,000 on my necklace. To you, I never said I was driving reckless. You and I know the jealousy is not impressive. Oh no, I can't stop, I was destined. Champagne bucket still got 2 tears in it. And I put that on my tattoo of Jimi Hendrix. Get the press like the outfit all in it. Cause the press tell it all, get a meal ticket. Clean next, get the call, just a little visit. Sacrifice just to make it here still vivid. Reality see when you're blessed, just kill critics. Bugatti never been them rich, just start fearing. Look at me staring, got the block staring. Got a good feeling, that's the right carrying. Tell us Billy Jeans, I'm on another planet. Think class, big truck elite. GP:stä 25-luokka lähdössä 12 kierroksen kilpailuun.
Eturivistä Felix Nässi, Sami Laaksonen, Joakim Niemi, Vili Virtanen. Toinen rivi Sammy Ahonen, Aslan Hasan, Peter Paloranta, Lassi Soini. Felix Nässi kärkeen kakkosena, 12-vuotias Aslan Hasan Morivakila. Kolmantena derbillä Vili Virtanen, neljäntenä Sami Laaksonen, Joakim Niemi viidentenä. Felix Nässin johdolla tullaan Vili Virtanen debyyttikilpailussaan piikkiluokassa kakkosena, kolmantena Joakim Niemi, neljäntenä Sami Laaksonen. Aslan Hasan tulee viidentenä ja on mukana kisassa erikoisluvalla johtuen nuoresta iästään ja näin ollen hänen sijoitusta ei noteerata lopputuloksissa. Neljän kärki alkaa erottua omaksi ryhmäkseen järjestys Felix Nässi, Vili Virtanen, Joakim Niemi ja Sami Laaksonen. Johdossa oleva Felix Nässi on jo varmistanut SM-hopeaa ja kulta on vielä mahdollinen riippuen Joakim Niemen sijoituksesta. Jos Joakim Niemi on vähintään 5, kulta kuuluu Niemelle. Felix Nässi johdossa kakkosena Vili Virtanen, Sami Laaksonen kolmantena ja Joakim Niemi tulee varmantuntuisesti neljäntenä, joka tietäisi SM-kultaa. Felix Nässi johdossa kakkosena tuleva Vili Virtanen kellottaa lähdön nopeimman kierrosajan 1.34.18, joka tietää keskitunti-nopeutta yli 130 km tunnissa. BVT Motorsport GP:stä 25-luokan voittoon Felix Nässi ja samalla Nässillä SM-hopeaa. Kakkosena Vili Virtanen, kolmantena Sami Laaksonen kuitaten SM-pronssia. Suomen mestaruuteen neljänneksi maaliin tullut Joakim Niemi, viidentenä Peter Paloranta, Lassi Soini kuudentena. Voitto tänään ja hopeata koko sarjassa. Millainen sun kisa oli? No se oli taktiikkana kärkeä karkuun ja se onnistui hyvin. Vähän huonon lähön jälkeen, mutta hoitin sitten heti ekohimutkin noin Aslan ja Vili. Ja sitten pääsin karkuun siinä ja sitten aloin vähän himmaille. Sitten mun tuli joku ötökkä tuolla keskelle visiiriä. Ja sitten meni varmaan 5 viimeistä kierrosta ihan pieleen, että ei nähnyt oikein mitään. Eli sä rupesit vähän varmistelemaan siinä ja siirtämään mietteitä ensi kauteen. Joo, no siinä kyllä ajatukset pysy kisassa, mutta kyllä mä heti aloin varmistelemaan, kun huomasin, että on ero tullut taakse. Millaiset sun suunnitelmat on ensi kautta varten? No se on vielä vähän auki, mutta piikillä pitäisi jatkaa ja sitten mennään tonne Rookies Cupteen sitten ihan saa nähdä sitten miten siellä käy. Sä ajoit tuossa perjantaina ekaa kertaa piikillä. Nyt oli eka kisa. Sä tulit tokaksi. Joo, yllätyin tosta sijasta, kun tosiaan vasta perjantaina ekaa kertaa ajoin tuolla piikillä, niin hyvin se mun mielestä ainakin meni. Eli hauskaa ainakin on ollut. No, on ollut. Se kävi kovaa taistelua kyllä siinä. Miltä se tuntui, kun oli kavereita koko ajan ympärillä? No olihan se ihan mukavaa, mutta sit välillä pelotti, että sit jos ne tulee ohi enkä mä pääsekään niin kuin millekään podiumille tai mitään. Onko sulla suunnitelmia nyt ensi kautta varten? No siis kyllä me ajetaan vielä tuolla 2 puokilla Junior Cupia, kun ei ole tällaisia rahaa. Tää oli nyt tällainen kokeilu, että minkälainen toi piikki on. Hieno taistelu taas kerran. Sä olit tänään 3. ja sä oot myös SM-pronssilla. Minkälainen päivä oli? Ihan hyvä päivä sinänsä. Toi Vili vähän sekoitti kilvana jo tossa. Se oli ihan hienoa, että se tuli mukaan ja pääsi kokeilemaan piikkiä ja katsoa mitä ensi kaudella sekä ajaa. Mites sulla sä sanoit, että sun pyörä vähän ravisteli? Joo, vähän täristi tai niinku pääasiassa tonne pussipysäkin, kun mennään tonne pitkään jarruun, niin siellä niinku täristi ihan sairaasti. Että hyvä, ettei kaatunut pari kertaa, mutta maalissa ollaan, niin se on hyvä. Ja millaisia suunnitelmia sulla on ensi kaudeksi? Varmaan jatketaan samaa tiimiä, että jos se vaan jatkuu, niin siinä jatketaan. Suomen mestari, miltä tää tuntuu? Kyllä se ihan hyvälle tuntuu, että tätä lähdettiin hakemaan ja se saatiin. Ihan hyvä olo kumminkin. Sulla oli kova taistelu siinä, mutta mä vähän kuulin tuolta, että sä näytit lopulta pojille, että antakaa mennä. Lähdetkö varmistelemaan? No en mä nyt oikein lähtenyt varmistelemaan, mutta siinä vaan pyöräsäädöt oli vähän semmoisia, ettei vaan halkea ja sitten muutenkin oli vähän takarenkaan pidon kanssa ongelmia. Sitten kun suoraan muutenkin karkas toi Vili, niin siinä tuli vähän semmoinen ärsyntynyt olo, niin ei voinut nyt sit mitään. Joko sulla on suunnitelmat selvät jatkon kannalta?
Ei ole kyllä mitään hajua ensi vuodelle. Et saa nyt nähdä, että jos jostain rahaa saisi, niin sitten varmaan 600.